Haastattelussa tällä kertaa Mukulakaupungin värikkäin ehdokas Mikko Sarvela. Miksi sinut pitäisi valita Mukulakaupungin valtuustoon? Minä olen Mukulakaupungin näkyvin ja värikkäin persoona, jota ilman Mukulakaupunki olisi taiteellisesti tylsempi. Taiteilijana pystyn tuomaan Mukulakaupunkiin iloa ja väriä monipuolisen taiteellisin ulottuvuuksin. Miten pääsysi Mukulakaupungin valtuustoon edistää Mukulakaupungin asukkaiden ja vierailijoiden viihtyvyyttä? Taide lisää viihtyvyyttä. Mikä on taiteellinen erityisosaamisalueesi? Minulta luonnistuu niin taulut, laulut, runot ja valssit.